Tervetuloa Ankkurien Superpesis-miehistöön. Pelaajaesittelyt jatkuvat ja tämänkertainen vieras saa kertoa itse, kuka hän on. Terve, mä oon Kelluksen Kari. Mä oon osalta kotoosi syntynyt vuonna 1991 ja edustanut aikaisemmin Vimpeliä, Hallosuoja ja Ylivieskaa. Mikä on sun ulkopelipaikkasi? Siippari kautta yksi vaan. Tukentelijä. Ja sisäpelissä minkälainen rooli? Vaihtaja. Minkälaisia henkilökohtaisia tavoitteita sinulla on tälle kaudelle? Täältä parempi kausi kuin viime kaudella. Sitten otetaan nämä kevennyskysymykset. Missä oli viime vuonna parhaat ruuat reissupelissä? Ehdottomasti riittiä keidosta Hollannin. Vaaka vai pysty? Vaaka. Alkuperittelyyn ensi kaudelle niin toive musiikki. Rockia. Onko mitään tarkempaa? Ei ole tarkempaa. Olet valinnut seuraavan haastateltavan ja luonnehdin lyhyesti tätä. Kerroin ensin tietenkin, kenestä on kyse, ja luonnehdin lyhyesti tätä henkilöä ja sitten voit esittää hänelle kysymyksiä. Niin kuin vielä hetken mietit, niin Petrus puhuttiin ja esitti sinulle kysymyksen, että onko Mersu katsastettu? On. Hyvä. Jos asun lempinimi on Hulk meidän joukkueen keskuudessa, joka kertoo siitä fysiikasta. Ja silti se on niin nallekarhumainen kaveri, että harva on. Aloitan vähän taustaa, että ostit tuossa joukkueen kanssa palautussyömaan, niin saa suosti massa lisää ja siihen tilalle, että paljonko tavoite pari kuukausi alkaa.